Hei, olen Chris. Tänään kerron teille, miten luetaan säteen suuntausvakauden tiedot Huoris-ohjelmistossa. Hei, tässä elokuvassa haluaisin kuvailla teille, miten vakausvälilehti toimii Huoris-ohjelmistossa lasersäteen karakterisoinnissa. Ikkunan yläosassa on sirontakaavio. Tämä on musta suorakulmio, joka edustaa ilmaisinjärjestelmää ja koordinaatistoa. Se on keskitetty ja piirrämme tähän punaisia pisteitä. Nämä punaiset pisteet kuvaavat lasersäteen keskikohdan sijaintia jokaisessa mittauspisteessä. Yläosassa näytämme säteen keskikohdan nykyisen sijainnin. Nämä ovat siis koordinaatit karteesisessa järjestelmässä, kuten tässä kuvassa esitetään. Säteen keskikohdan parametreja seurataan kahdessa järjestelmässä. Ensimmäinen on koordinaattijärjestelmä eli karteesisen koordinaatiston järjestelmä ja toinen on polaarinen järjestelmä. Karteesinen koordinaattijärjestelmä perustuu yleensä X- ja Y-akselien koordinaatteihin, kun taas polaarinen koordinaattijärjestelmä perustuu vektorin pituuteen eli etäisyyteen orikosta ja vektorin kulmaan positiivisesta X-akselista. Ylemmissä kahdessa kuvaajassa, jotka esittävät visuaalisesti tietoa, näytämme selkeästi ja yksityiskohtaisesti säteen keskikohdan sijainnit, jotka ovat kriittisiä analyysin kannalta. Vasemmalla puolella näytämme punaisella värillä X-koordinaatin ja sinisellä värillä Y-koordinaatin tässä karteesisessa koordinaattijärjestelmässä. Oikealla puolella näytämme vektorin pituuden punaisella ja kulman vihreällä. Lisäksi laskemme tilastollisia parametreja. Laskemme siis xn ja yn keskiarvon karteesisessa järjestelmässä sekä xn ja yn keskihajonnan. Samoin laskemme nämä tilastolliset parametrit myös napakoordinaateille. Viimeisimmät ja ajantasaisimmat laskelmat näytetään selkeästi ikkunan vasemmassa reunassa, ja ne on jaettu erikseen sekä karteesisen että napakoordinaattien mukaisesti, jotta tiedot olisivat mahdollisimman ymmärrettäviä ja helposti analysoitavissa. Tässä saatat huomata, että kaavio ikään kuin liikkuu. Tämä johtuu siitä, että olemme määritelleet setup-välilehdellä, kuinka monta näytettä näytetään. Jos siis pienennämme tätä lukua ihan keskustelun vuoksi, näet, että näytteiden määrä tässä pienenee. Mutta myös jos muutamme tätä tärkeää parametria, eli näytteiden kokonaismäärä, joita käytetään tilastollisiin laskelmiin tässä kohdassa ja tässä toisessa kohdassa, muuttuu myös merkittävästi. Kiitos paljon, että katsoit tämän videon alusta loppuun asti. Arvostan todella aikaasi ja mielenkiintoasi. Toivon vilpittömästi, että tämä video oli sinulle mieluisa ja antoisa kokemus. Odotan innolla näkeväni sinut katsomassa myös seuraavaa videota, jonka parissa työskentelen parhaillaan. Pysy kuulolla ja nähdään pian.